Morjes, morjes. Jatketaan siitä, mihin eilen jäätiin, että näin tehtävien tekoja. No niin, se kollahan siinä aluksi. Tosta. Sen nyt pitäis kipata. Mitä vittua tämä tekee? Otetaan ruokinta vielä. Siinä on ihan tarpeeksi. Pelaa tästä joikkarista, kun sehän on makia. Tuosta pelaa. Thank you.
tosta nokkas. Pois vahinkos. Tutorial file, no niin. Ei siinä mitään. Ei vaikuta oikein mielenkiintoiselta tai muuta. Pitäisikö huomenna ottaa jotakin uittaa vai mitä, mutta katsellaan sitä huomenna. Kiitti.